Hyvää kansainvälistä perheiden päivää kaikille. Mä olen Saija Benjamin ja työskentelen Helsingin yliopistolla tutkijana. Mä olen tutkinut kansainvälisiä perheitä ja heidän lapsiaan ja identiteetin ja maailmankatsomuksen rakentumista erilaisissa ympäristöissä. Mutta tänään mä puhun teille erityisesti monikansallisen ja kielisen perheen äitinä. Meidän perheessä on 3 lasta, 3 kansallisuutta ja meillä puhutaan päivittäin 3 kieltä. Meillä on läheisiä sukulaisia 3 maassa ja ystäviä ympäri maailman. Tällainen kombo kuulostaa monelle ulkopuoliselle ehkä vähän oudolta ja monimutkaiselta, mutta veikkaisin, että teistä monelle se kuulostaa aika tutulta. Meidän perheidemme verkostot, yhteydenpito ja puheenaiheet ulottuvat tuhansien kilometrien päähän ja menevät monien valtionrajojen yli, mutta kaikista näistä asioista huolimatta me ollaan ennen kaikkea ihan tavallisia perheitä. Tyypillisesti meidät kuitenkin luokitellaan kategoriaan monikulttuurinen perhe. Tilastojen mukaan Suomessa elää tällä hetkellä yli 80 000 monikulttuurista perhettä, eli perhettä, jossa vanhemmat ovat syntyneet keskenään eri maissa. Meitä on siis jo aika paljon. Monikielisiä perheitä on vielä todella paljon enemmän, onhan Suomessa jo valmiiksikin 3 virallista kieltä. Mutta mietitään hetki näitä termejä, monikielisyys ja monikulttuurisuus. Monikielisyyden allekirjoitan, me todellakin olemme monikielinen perhe. Monikielisyys ja kielitaidon ylläpitäminen ovatkin sellaisia ikuisuusaiheita, joista puhutaan ja jotka huolettavat. Kuinkahan monta 100 tuntia mekin ollaan käytetty esimerkiksi sen miettimiseen, minkä kielisen kouluun lasten olisi hyvä mennä, tai millä kielellä pitäisi telkkaria katsoa, jotta lasten kaikki 3 kotikieltä kehittyisivät ja pysyisivät luontevasti osana arkea. Kielikysymys on ennen kaikkea identiteettikysymys, koska kielitaito on avain isän ja äidin maan kulttuuriperintöön, siihen tutustumiseen ja siitä nauttimiseen. Kielen kautta avautuvat kaikki ne vanhemmille tärkeät laulut, huumori, sananlaskut ja TV-ohjelmat sekä historian ja traditioihin liittyvä termistö. Kielitaito on myös äärimmäisen tärkeä silta sukulaisten luo ja auttaa tutustumaan ja kiinnittymään molempien vanhempien lapsuuden heimoon, omiin juuriin, jotka saattavat ulottua tosi lähelle ja tosi kauas. Kieli on olennainen osa minuuden rakentamista ja toteuttamista. Se on väylä, jonka kautta maailmaa hahmotetaan ja tulkitaan. Sanotaankin, että kieleni rajat ovat maailmani rajat. Mutta minua mietityttää, olemmeko me monikulttuurinen perhe. Minun mielestäni meidän perheellä on vain yksi kulttuuri, se, jonka olemme mieheni kanssa tässä 20 vuoden aikana itse rakentaneet. Meillä on meidän tapa kasvattaa lapsia, meidän perheen omat traditiot ja arvot. Osa niistä on peritty lapsuuden kodeista, osa kehitetty itse, ja ne muokkaantuvat jatkuvasti tässä matkan varrella lasten kasvaessa ja asuinpaikan vaihtuessa. Osaisinko erotella, mikä meidän perheessä on suomalaista, ranskalaista tai egyptiläistä? En osaisi. Niin, mitä kulttuuri edes on? Katsotaan, mitä se lapsille tarkoittaa. Varmaan Baltia. En mä oikein pysty muuta arvaamaan. Semmoinen ainakin, missä on se Väinämöinen ja Seppä Ilmarinen ja ne muut. Mitä kulttuuri pitää? Pitääkö se jotain ääntä? Semmoinen, että on jotenkin pukeutunut hienosti ja silleen, että käyttäytyy hyvin ja vaikka, että jos sillä on oikein likainen koti, niin siivoo sen. Se tarkoittaa sitä, että on reipas. Mä en muista, oliko ne dinosauruksen luurangot vähän niin kuin kulttuuria. Eli kulttuuri, mitä se oikein on, noin niin kuin aikuisten mielestä? Yleisesti ottaen se, mihin kulttuurilla viitataan, on karkeita yleistyksiä tyypillisistä ajattelu- ja toimintamalleista, joiden ajatellaan koskevan tiettyä ihmisryhmää. Yhden valtion, kaupungin tai korttelin sisällä saattaa olla kuitenkin hyvin monenlaisia kulttuureita, arvomaailmoja tai traditioita tai uskomuksia, jopa saman suvun sisällä. Se, kuinka jokainen omaksuu, tulkitsee ja ilmentää kulttuuriin liitettyjä arvoja ja tapoja, liittyy itse asiassa paljon ihmisen yhteiskunnalliseen asemaan, koulutukseen ja sosiaalisiin ja kognitiivisiin resursseihin. Mietitäänpä vaikka arvoa isänmaallisuus.
Se, mitä se kullekin tarkoittaa tai millä tavoin sitä määritellään tai sitä puolustetaan, vaihtelee todella paljon ihmisestä toiseen. Kun kulttuuria ajatellaan erilaisten yhteisöllisten ja yksilöllisten tulkintojen rakennelmana, huomataan, että kulttuuri on loppujen lopuksi aika henkilökohtainen asia. Se on oikeastaan maailmankatsomusta, tapaa lukea ja tulkita ympäröivää maailmaa. Mutta mennään takaisin monikulttuurisuuteen. Kun kaksi itsenäistä aikuista perustaa perheen, kumpikin tuo mukanaan paljon henkistä tavaraa, omaa kulttuuriperintöä, lapsuuden kokemuksia, uskomuksia ja periaatteita, oman identiteetin rakennusvalikoita. Ymmärrys omasta maailmankatsomuksesta on keskeistä, erityisesti parisuhdetta solmittaessa, koska jokainen tulkitsee muita ihmisiä ja maailman tapahtumia tietynlaisten linssien läpi. Tämä puolestaan vaikuttaa siihen, millaista ajattelua ja toimintaa ja millaisia tapoja kukin pitää hyväksyttävinä ja normaaleina. Omasta maailmankatsomuksesta on hyvä tulla tietoiseksi, sillä muuten siitä voi tulla kuin kahle, joka estää kumppanin aitoa ymmärtämistä ja oman yhteisen perheyksikön luomista. Kun kaksi ihmistä kohtaa ja ihastuu, tilanne ei ole aina ihan tasa-arvoinen. Tämä on tuttu tilanne meille monille kansainvälisille pareille. Jos toinen asuu kaukana kotoaan ja elämässä on muutenkin paljon uutta ja joustavuutta vaativaa, niin kiinni pitäminen omaan katsomukseen tai kulttuuriin liittyvistä arvoista ja tavoista saattaa tuntua paljon aiempaa tärkeämmältä. Tutut perinteet, rituaalit ja niiden ympärille muodostunut yhteisö vahvistaa omaa identiteettiä, tuo turvaa, kuulumisiin tunnetta ja helpottaa koti-ikävää. Toisinaan oman kulttuuriperinnön merkityksen huomaa vasta sitten, kun rakastuu ihmiseen, jolle ihan toisenlaiset traditiot ovat tärkeitä. Uskonnon ja kulttuurin merkitys saattaa tosiaan korostua vasta perhettä perustaessa. On luonnollista, että kumpikin vanhemmista haluaa nähdä lastensa varttuvan itselleen tutun ja turvallisen viitekehyksen sisällä. Jo ennen lasten saapumista olisi hyvä käydä keskustelua siitä, mikä omassa katsomuksessani ja kulttuuriperinnössäni on juuri minulle tärkeää. Mitkä perinteet ovat minulle niin merkityksellisiä, että niiden siirtäminen lapsilleni tuntuu keskeiseltä. Nämä pohdinnat eivät ole tärkeitä pelkästään eri maista tulevien kumppaneiden kesken, vaan koskettaa ihan yhtä lailla samassa maassa syntyneitä. Joskus kulttuuriin liitettävät erot saattaa olla jopa suurempia saman maan kansalaisilla. Mutta mitä erilaisemmista lähtökohdista parisuhteeseen tullaan ja mitä enemmän pariskunnan tapaan olla ja elää kohdistuu painetta ulkopuolelta, niin sitä huolellisemmin pariskunnan olisi pohdittava, mitkä ovat meidän kahden yhteiset arvot, ihanteet ja tavoitteet, joihin kumpikin voi sitoutua. Kummallakin voi tietysti olla omat juttunsa ja tuttunsa, mutta on hyvä miettiä, missä menevät meidän perheen rajat. Tämä ei todellakaan ole aina helppoa, mutta se on hyvä tavoite pitää mielessä. Tutkimusten mukaan kulttuurista riippumatta ihmiset laittaa perheen hyvinvoinnin oman henkilökohtaisen hyvinvointinsa edelle. Koska jos tasapainoa on vaikea löytää, niin perheen sisälle saattaa syntyä stressaavia vastakkainasetteluja ja jännitteitä. Ja silloin monikulttuurinen perhe saattaa jäädä monisanan vangiksi. Koska fakta on se, että perheen yhteisen kulttuurin kasvaminen lisää lapsen turvallisuuden tunnetta ja koko perheen hyvinvointia. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että erilaisista perinteistä täytyy luopua. Esimerkiksi molempien vanhempien uskonnollisen katsomuksen omaksuminen ja tapojen noudattaminen ei ole koskaan toiselta pois. Päinvastoin, mitä myönteisemmin lapsi kokee vanhempiensa lähiyhteisöt, näiden kielen ja katsomuksen, niin sitä myönteisempi ja eheämpi minäkuva hänelle tutkimusten mukaan itsellekin muodostuu. Koulun opetussuunnitelmassa puhutaan oppilaiden kulttuuri-identiteetin tukemisesta. Se on hyvä ja arvokas tavoite, silloin kun ajatuksena on se, että tuetaan lasta tutkimaan ja arvioimaan omaa moninaista kulttuuriperintöään, rakentamaan omaa maailmankatsomustaan, löytämään omia vahvuuksiaan, pohtimaan omia arvojaan ja kokemustaan kuulumisesta erilaisiin yhteisöihin, yhteiskuntaan ja laajemmin koko maailmaan.
Kulttuuri-identiteetin tukeminen ei kuitenkaan tarkoita sitä, että kulttuuri rakentaisi ihmisen koko identiteetin, vaan ennemminkin, että se on yksi osainen sitä. Ja tätä samaa ajatusta voi soveltaa myös perheisiin. Sen sijaan, että korostamme monikulttuurisuutta, voisimmekin puhua perheen identiteetistä. Identiteetti tarkoittaa ymmärrystä siitä, millainen minä olen. Tässä tapauksessa käsitystä siitä, millainen perhe me olemme. Identiteetti on kuin palapeli, joka koostuu monista eri osasista, mutta muodostaa kuitenkin eheän kuvan. Identiteetti luodaan kertomusten kautta, eli se on perheen oma tarina. Se narratiivi, jota perheestä luodaan ja jota vahvistetaan valokuvilla ja videoilla omassa albumissa ja somessa. Toki valokuvat kertovat usein erityisesti niiden ottajan unelmista ja toiveista, enemmän kuin perheen arjesta ja kaikkien sen jäsenten kokemuksista. Mutta valokuvista kuitenkin muodostuu iso ja vahva osa perheen tarinaa, koska niitä näytetään muille, niihin palataan usein, ja sitten ne vahvistaa tietynlaisia muistoja ja tietynlaisia tunteita. Me aikuiset ollaan usein vastuussa erilaisten tapahtumien kuvaamisesta. On siis tärkeää miettiä, ikuistammeko me tasapuolisesti kaikkia arkielämään ja juhliin liittyviä ihmisiä ja elementtejä, vai jäävätkö toiset vähän toisten varjoon. Perheen identiteetti ei ole mikään pysähtynyt kuva, vaan se elää ja muokkaantuu jatkuvasti elämäntilanteiden mukaan ja vuorovaikutuksessa ympäristön kanssa. Tutkimusten mukaan myönteinen identiteetti on yksi tärkeimmistä suojaavista tekijöistä elämän tuomissa vastoinkäymisissä. Vahva identiteetti joustaa ja mukautuu eri tilanteisiin, luo uskoa selviytymiseen ja tuo kokemuksen jatkuvuudesta. Meidän perhe on muuttanut todella monta kertaa. Me ollaan asuttu 5 eri maassa ja aloitettu arkielämän luominen aina ihan alusta. Isoissa elämänmuutoksissa on aina hyviä ja huonoja puolia. Ja vaikka me ollaan oltu monessa mielessä etuoikeutettuja ja kokeneet paljon hienoja asioita, voin kuitenkin tunnustaa, että muutot ja niihin liittyvä epävarmuus ovat tuoneet myös paljon stressiä, väsymystä ja turhautumista. Mutta samalla nämä haasteet on osoittaneet sen, että meidän perhe ei ihan pienestä horjahda. Kaikki nämä kokemukset on sitoneet meitä lujasti yhteen, niin kliseeltä kuin se kuulostaakin, ja tehneet meidät tietoisiksi meidän perheen vahvuuksista. Sinnikkyys, toiveikkuus ja kiitollisuus on esimerkkejä näistä. Nyt näihin vahvuuksiin voi turvautua, kun tulee vaikeita hetkiä. Ne vahvistaa ajatusta, että kyllä me tästäkin selvitään. Oman perheen identiteetti on siis tärkeä suojaava tekijä, ja sitä voi pohtia ja alkaa tietoisesti rakentaa esimerkiksi seuraavien kysymysten kautta. Keitä me olemme? Millaisia yksilöitä perheeseemme kuuluu? Mitä kieliä perheessämme puhutaan? Missä perheen jäsenet ovat syntyneet ja kasvaneet? Mitkä asiat, perinteet ja arvot ovat juuri meille tärkeitä? Millaista arkemme on? Mitkä asiat tukevat perheemme hyvinvointia? Mitä tykkäämme tehdä yhdessä? Mitkä taas haastavat perheen hyvinvointia ja jaksamista? Kuinka suhtaudumme elämän tuomiin yllätyksiin tai vastoinkäymisiin? Miten kannustamme toisiamme ja osoitamme rakkauttamme? Mitkä ovat sellaisia vahvuuksia, joita yhteiset kokemuksemme ovat kehittäneet? Yhtä lailla kuin näistä resursseista ja voimavaroista, identiteetti kumpuaa myös yhteenkuuluvuuden tunteesta, ajatuksesta siitä, että meidän perhe on paitsi oma pieni yksikkönsä, niin me kuulumme myös itseämme laajempiin kokonaisuuksiin. Olemme osa pitkiä sukupolvien ketjuja. Perheen identiteettiä luo tietoisuus perheen siteistä erilaisiin yhteisöihin ja näiden arvoihin, perinteisiin ja normeihin. Millaisia tunteita näihin liittyy? Lapset vaistoavat sekä positiiviset että jännitteiset ajatukset hyvinkin tarkasti. Mitkä yhteisöt ovat meille merkityksellisiä? Ketkä ovat niitä ihmisiä, jotka tukevat meitä niin hyvinä kuin huonoina hetkinä? Vastaamalla näihin kysymyksiin voidaan alkaa luoda perheen omaa tarinaa, sitä kehystä, jonka sisällä elämä kulkee eteenpäin ja lapset kasvavat. Tässä yhteydessä on hyvä muistaa, että yhteenkuuluvuuden kokemukset
on tärkeä osa sekä yksilön että perheen identiteettiä, mutta ne ei kuitenkaan ole sidottuja tiettyyn paikkaan. Se kaikista tärkein yhteisö voi olla ihan täysin symbolinen. Esimerkiksi kokemus yhteenkuulumisesta muiden kansainvälisten perheiden kanssa, vaikkei mitään varsinaista konkreettista yhteisöä arjessa olisikaan. Tai se rakkain yhteisö voi olla lähes ainoastaan virtuaalinen. Monien kansainvälisten perheiden yhteydenpito tärkeimpien yhteisöjen, esimerkiksi kaukana asuvien sukulaisten kanssa, voi perustua lähes kokonaan virtuaalisuuteen. Se lisää ikävää, mutta ei kuitenkaan vähennä näiden suhteiden merkityksellisyyttä. Erityisesti nyt korona-aikana monilla kansainvälisillä perheillä on vaikeaa, koska kesäksi suunnitellut tapaamiset eivät ehkä toteudukaan ja seuraavasta tapaamismahdollisuudesta ei ole mitään varmuutta. Mutta kokemus yhteenkuuluvuudesta ja omasta yhteisöstä, oli se sitten fyysinen tai kokonaan virtuaalinen, voi silti olla tärkeä voimavara, joka kantaa vaikeiden vaiheiden yli ja tukee elämän isoissa valinnoissa. Minusta on mielenkiintoista ajatella, että jokaisella perheellä on oma identiteettinsä, oma tarinansa. Perheen rajojen hahmottaminen auttaa tekemään valintoja, jotka kumpuaa perheen omista tarpeista ja vastaavat heidän arvojaan sen sijaan, että elettäisiin jatkuvassa vaikutusten ristipaineessa. Tarinoiden merkitys on valtava myös yksilöiden kehitykselle. Pienen lapsen tarina koostuu niistä palasista, joita vanhemmat ja muut tärkeät aikuiset lapselle sanoittavat kotona ja myöhemmin myös päiväkodissa ja koulussa. Kaikista heidän kommenteistaan, tokaisustaan ja arvioistaan lapsi rakentaa vähitellen ymmärrystä siitä, millainen hän on ja mikä hänen paikkansa tässä maailmassa on. Väitöskirjatutkimuksessani mä tutkin nuoria, joiden vanhemmat tulevat eri paikoista ja jotka ovat asuneet eri maissa lapsuutensa aikana. Heillä ei siis varsinaisesti ole kotimaata, ainakaan siinä perinteisessä mielessä. Koska heidän ympärillään olevat ihmiset, yhteisöt ja paikat vaihtuvat säännöllisesti, niin heille tietoisuus kuulumisesta johonkin omaa perhettä suurempaan kokonaisuuteen on tosi tärkeää. Tutkimustulokset toi esiin, että heidän identiteettinsä ja kuulumisen tunteensa perustuvat hyvin pitkälle heille kerrottuihin tarinoihin suvusta, sen jäsenistä ja suvun historialle merkityksellisistä paikoista. Sillä ei ollut merkitystä, oliko nuoret koskaan tavanneet näitä ihmisiä tai käyneet näissä paikoissa. Mutta nämä oli kuitenkin niitä asioita, joihin he kiinnittivät kokemuksensa omasta kuulumisestaan, omasta paikastaan ja sitä kautta omasta identiteetistään. Muissakin tutkimuksissa on havaittu, että isovanhempien, vanhempien ja muiden tärkeiden aikuisten kertomukset omasta ja suvun tai yhteisön menneisyydestä lisää lasten ymmärrystä ja näkökulmanottokykyä menneisyyden ja nykypäivän tapahtumiin ja oman identiteettinsä rakentamiseen. Mun tutkimuksen maailmalla liikkuville nuorille, niiden hyvinvoinnille tärkeitä oli myös perheen pienetkin arkirutiinit, esimerkiksi lauantai-aamun vohvelit tai perjantai-illan leffan katselu, jota tehtiin säännöllisesti joka viikko. Myös suvun tai muun tärkeän yhteisön vuodenkiertoon liittyvät traditiot olivat merkityksellisiä, koska ne tarjosivat jatkuvuutta ja turvasatamia kaiken muun muuttuessa ympärillä. Se, että identiteetti muodostuu tarinoista, näkyy myös siinä, että tutkimusten nuorten oli lähes mahdotonta vastata kysymykseen, mistä olet kotoisin, lyhyesti. Heille synnyinmaa ei ollut synonyymi sille, kuka on. Eli antaakseen totuudenmukaisen ja itseään tyydyttävän vastauksen, heidän piti avata elämäntarinasta ainakin sen tärkeimpiä vaiheita. Jotain samaa löytyy uskoakseni myös muiden kansainvälisten perheiden, meidän kaikkien lapsista. Heille saattaa helposti tulla tunne, että valitsemalla niin tai näin tai heiluttamalla tietyn väristä lippua ei ole ihan täysin rehellinen itselleen eikä muille. Onkin tärkeää, että kertomukset, joita heille kerrotaan, on monipuolisia ja tarjoaa tarttumapintaa ja samaistumisen kohteita yli kulttuurien, kielien, uskontojen ja valtion rajojen. Meidän lasten täytyisi saada tuntea olevansa osa molempien vanhempien sukupolvien ketjua. Mutta kaikista tärkeintä on, että heidän annetaan itsensä kertoa itsestään juuri sellaista tarinaa, joka tuntuu heistä merkitykselliseltä.
Kirjailija Taye Selassin vanhemmat on Nigeriasta ja Ghanasta, ja hän on itse asunut useissa eri maissa elämänsä aikana. Hän sanoo tuntevansa itsensä paikalliseksi sekä Accrassa, Berliinissä, New Yorkissa että Roomassa. Mun mielestä Taye on sanonut aika hyvin. Hän sanoo, all identity is experience, and it is this experience where one is from. Identiteettiä on tosi vaikea määritellä ulkoapäin. Se pitää kokea ja tuntea, ja sen voi tehdä näkyväksi tarinoiden avulla. Ja näihin sanoihin päättäen mä haluan toivottaa teille kaikille oikein hyvää kansainvälistä perheiden päivää.